muista vittu tuo ensimmäistä kertaa meni HCF-puhelu joskus, sillä oli varmaan 10 HCF. Kaikki vaan sitten, mulla luki niinku Smash Fetch ja sitten toi viiva ja sitten oli Santeri. Kaikki vaan, Santeri! Mutta Santeri! Santeri! Kaikki vittu vaan. Joo, se on mun nimi. Santeri, kuka? Kaikki vaan, Santeri! Santeri! Vittu perretu. Santeri varaa! Mitä? Perhattuja nää. Jäikö? Mikä vittu toi on? Santeri varoo! Bomb online. Kato, joo. Ei, joo. Tämä, joo, voi. Jee. Päästiin vittu Brickshopit loppiin. Tähän myö jäähän nimittäin, minä haluan. Niin jää minäkin. Otetaanpa joku klassi, missä on Ghost. Niin. Niin minäkin. Voi vittu. Joo, olipa hieno yritys! Gun down! Let me combat! A bit! Justiin. Ei vittu johonkin. Well fought. Get ready for the next round. Ihan kun ois MVK. A bit! No niin.